täällä äänessä. Janne Kytölä sekä meikäläinen eli Osku Valtonen. Jani Säteri kärsii kesäisestä flunssasta kotona ja säästelee ääntään perjantain tuiki tärkeään kotiotteluun. Ja tosiaan ensimmäistä kertaa nelosketju jäällä ja siellä on Öfeströmin ensimmäinen vaihto ja siellä keräilee nyt pelittöjen maalin takana ja ensimmäistä kertaa joku. Ja nyt nähdään, että tuleeko isoakin penalttia. Nyt jäi vähän, meni ohi äskeinen tilanne, mutta siellä se tuli vähän tilanteen ulkopuolella. Katsotaan mikä on tuomareiden ratkaisu ja ulos. Tämä on kyllä katastrofaalinen alku. Lauri Kärminen, saako purettua? Ei saa. Ekström saa katki. Ai ai, nyt on täysin vapaa maali. Oi! Ai, päivän selvä potkumaali. Päivän selvä potkumaali. Ei maalia. Maali ei hyväksytä, se oli aivan selvä. Nyt on Antti Virtanen on läpi. Mitä tekee Virru? Kyllä! Antti Virtanen lupahtaa läpi ja päätteeksi alivoimalla. Tilanne 0-1. Hop! Kyllä! Alivoima maali. Se oli todella tärkeä maali Antti Virtaselta. Pulliainen. Rauhallisesti Tuukka jälleen pelaa. Kiekko varmasti pitkäselle. Pitkänen pääsee nousemaan pakin ohi ja siitä Aki Keinä ja onko kyllä! Kyllä! Samu Pitkänen runtaa irtopalan sisään. 2-0 ja nyt on Virtanen aivan vapaana takakulmalla. Ai ai, ja siitäkö tekee? Kyllä tekee! Kapteeni Virtanen ja 0-3! Loistavaa! Näkyykö siellä vaihtopenkillä edes koko Kuuselaa tällä hetkellä? Ei näy. Ei näy. Kuusela, ilmeisesti tämä lonkkavaiva. Kyllä. On sen verran ja sitten! Tekeekö Virtanen kolmannen maalinsa tänään? Kyllä! Antti Virtanen painaa hattutempu sisään, kyllä! Hidastettu sieltä rinteen suojusten läpi maaliin ja se on 4-0 taululle ja Virtanen näyttää maalin ja siellä on Lakkikin kentällä maali. Pipo tällä hetkellä, taitaa olla tällä hetkellä Penny Karlssonin Pipo on kentällä. Täällä näyttää tällä hetkellä on myös yleisömäärä, täällä on tänään 1403 katselijaa, eli niin voidaan sanoa, että 1200 taisi olla ensimmäisessä pelissä noin. Kyllä. Pikkasen alle ja oi! Oi! Mainiolla voittaa aloituksen, mutta kiekko ajautuu Maalahden ja Pakulahden luistinta kautta. Kyllä. Tommi Virtasen selän taakse. Oho. Sitten heittää Kärmesi, heittää pienen sinne päätyyn. Meneekö suoraan? Kyllä! Lauri Kärmeniemi! Se ei ollut kyllä läskään tarkoitus heittää sinne, mutta se nyt vaan meni. Siellä rupeaa jo Tuto vaihtopenkki taputtamaan ja kapteeni Antti Virtasen johdolla. Se on siinä! Sarja on tasan 2-2. Loistavaa!